Moikka! Nyt tulis... Onko tää niin kovalla? Nyt tulis... Niin. Video. Mitä mulla on toivottu. Ja se on 5 asiaa, mistä mä pidän ja 5 asiaa, mistä mä en pidä. Mulla on siihenkin taas lista, ettei mä mitään unoha. Mut mä aloitan vaikka niistä, mistä mä pidän. 1. No, mä pidän kesästä. Koska silloin on lämmintä ja on lomaa ja kesällä yleensä niinku tuntuu ainakin, että parhaimmat muistot tulee aina kesällä. Ja silloin on aina kaikkea kivaa tekemistä kavereitten kanssa. Ja kesä on vaan ylipäätään aivan ihanaa aikaa. Itse tykkään. Sitten toinen. Eläimistä tykkään. Eniten koirista, mutta ylipäätään kaikista eläimistä, kaikista ihanista, karvasista elukoista. Kuten varmaan meilläkin, ne jotka on käynyt, niin meillä on joka puolella aina eläimiä ja karvoja. Ja mulla on ollut itselläänkin niinku oma koira ja sit on ollut pienenä jotain hamsteri ja kania. Marsuja on ollut ja kaikkea. Sitten 3. Mä tykkään hiustenlaitosta. Tai ylipäätään niinku hiuksista. Kuulostaa järjettömältä. Mut siis hiustenlaitosta. No sen takia mä ehkä hiusalalle meninkin. Mut siis mun mielestä on kiva niinku kattoo muidenkin hiuksia ja on silleen wow, vähän hienot hiukset ja ihanaa. En mä tiedä, jotenkin vaan niinku en voi selittää. Mut siis hiukset. Niin. Sitten 4. Tykkään kavereista. Oh really? Siis niinku kavereista. Yleensäkin tykätään, mut siis pakko se on tähän listaan laittaa. Tai se kun muutenkin ylipäätään niinku kaikista tärkeistä ihmisistä ja sen perheestä ja tälleen. Sitten 5. eli viimeinen. Mä tykkään musiikista. Kuten varmaan jotkut huomannut, mulla on melkein aina musa. Tai no ei kyllä videoissa, mut aina kun mä dataan, mä melkein kuuntelen musaa ja mun huoneessa kuuluu yleensä musaa ja kuuntelen musaa melkein aina, kun on yksin. Sitten 5 asiaa, mistä mä en pidä. 1. Mä en tykkää korkeista paikoista. Siis ihan oikeesti, jos mä oon jossain maailmanpyörässä, se menee hitaasti tälleen ylös ja ympäri. Mut silti mulla menee aina jalat ihan hyytelöksi. Koska mä oikeastaan pelkään mä sitä, mutta mä myös vihaan. Siis ihan oikeesti mä en tykkää korkeista paikoista. Jotain ihan kauheata. Sitten 2. Mä en tykkää ylimielisistä ihmisistä. Tai sellaisista, jotka on ihan täynnä itseään. Aina selittämässä minä. Tai muutenkin vaan sellainen, että entäs minä? En tiedä, mä en osaa selittää, mutta siis ylipäätään sellaiset tosi ylimieliset ihmiset. Kyllä te nyt tiedätte. Sitten 3. Tääkin liittyy ihmisiin. Mä en tykkää liika negatiivisuudesta. Tai silleen, että aina pitää olla jossain jotain negatiivista ja aina valittaa jostain. Esim. Näitä anonyymejä, jotka tulee valittaa joku kerta jotain johonkin videoon, joka on melkein täydellinen. Siis en omista videoista puhu millään tavalla, mutta siis jonkun toisen videoista. Sinne tulee heti aukomaan päätä ja kertomaan jotain negatiivista. Okei, onhan jokaisella oma mielipide, mutta kumminkin ärsyttävää sellainen, että aina pitää jokaisesta jotain negatiivista keksiä. Jotain niin rasittavaa. Sitten 4. Käärmeet ja hämähäkit. Tai kaikki sellaiset ällöttävät sellaiset. Niinku hämähäkitkin. Kyllä ne pienet menee, mutta sit niitä isoja sellaisia karvasia ällötyksiä. Sitten viimeinen eli 5. Sellainen säälin kerjääminen tai miten se nyt sanois, että sosiaalisissa medioissa mennään sanomaan kaikkea, valitetaan kuinka on niin angstinen tai sellainen surullinen ja
niinku, mitenköhän nyt sanois, silleen valittaa siellä kaikesta, että mulla kukaan ei välitä musta jotain tällaista. Se pitäisi pitää niinku, ei itse sisällä, vaan kertoa jollekin muulle, mutta ei laittaa sosiaalisiin medioihin, koska ei se oikeasti auta. Tai sit saada niinku ihmiset väärän käsityksen tai siis silleen. No, siinä oli 5 asiaa, mistä mä pidän ja 5 asiaa, mistä mä en pidä. Eli se anonyymi, joka tätä olit multa toivonut, niin tässä on se video sulle ja teille kaikille. Et joo, toivottavasti tykkäsitte ja jos tykkäsit, niin paina peukkua ja jos et tykännyt, niin paina peukkua alaspäin. Ja näin. Et joo. Moikka!